Mikä strategiassa on yleisongelma? No kyllähän se on se, että ei tiedetä, missä sen toteuttamisessa mennään. Mitä sen toteuttamisen eteen tehdään? Kimmo, mikä on ratkaisu? No ratkaisu on sellainen työkalu, joka tuo tämän tiedon raportoitavaksi, paitsi tilanteen, niin myös sen, että mitä tehdään seuraavaksi. Miten sitä tehdään? Tämä tehdään Lato-strategityökalun avulla, jolloin löytyy myös strategiatyökalutasku. Eli sulla on jatkuvasti strategiatieto hallussa, sä voit sen raportoida minuutissa. Ja johtoryhmissä sulla on kaikki tieto saatavilla. Te voit reagoida reaaliajassa, mitä maailmalla tapahtuu. Ja voitat markkinassa kilpailijat. Kalle, tämmöisen kuuluttaa. Mitä sitä tarkoittaa sulle? Mitä sä saisit tästä? Pystyisin seuraamaan, mitä mun alaiset tekee päivisin. Tulokset jo näkyy. Tulisiko tästä rahaa ja kenelle? Totta kai. Strategia toteutuu huomattavasti nopeammin ja kaikki nauttii. Niin, ja sanoisin vielä, että taloushallinnon tekemiseen on työkaluja, se on tulosten seuranta ja strategian tekeminen vaatii tämän tyyppisiä työkaluja. Vai mitä, Juha? Juuri näin. Hyvä.